Tervetuloa tähän lehdistötilaisuuteen. Welcome to this press conference. Meillä on täällä paikalla päävalmentajat Jukka Tuovinen ja Radovan Kacic ja pelaajista hakkurit Urpo Sivula ja Pelu Ojansivu. Ja aloitetaan pelaajista. Upi Sivula, kerropa kommentit pelistä. No jatkettiin siitä oikeastaan, mihinkä Vammalassa jäätiin, että pelattiin hyvää lentopalloa aggressiivisesti ja vastaanotto toimi, syöttö toimi ja hyökkäystehot näyttää olevan aika jäätävät, että ei Savo varmaan huonosti pelannut, mutta meillä toimi tänään kyllä kaikki aika hienosti. Mitä olet mieltä omasta pelistä? Ihan kiva plussasaldo. Ihan ok joo, että nyt alkaa tuntua siltä, että pystyy taas pelaamaan niin kuin normaalia lentopalloa, että välillä on ollut aikamoista räiskimistä, niin kai tämä kevät on semmoinen, mikä sytyttää mut sitten pelaa ja totta kai se pitääkin olla, että meillä on kaikilla ollut tuossa vähän kaikennäköisiä vaivoja ja sitten kun pelataan 60 peliä melkein kauteen, niin ihme jos ei niitä olisi ja nyt kun on tärkeä paikka, niin hienoa, että ukot on kunnossa. Kiitoksia ja Lelu Ojansivu, kommentit pelistä. No joo, turpaa tuli aika kovaa, että ei saatu oikein missään erässä oikein suomeksi sanottuna mitään aikaiseksi. Että tietenkin Valve pelasi todella hienosti ja taisteli ja puolusti ja oikeastaan teki kaikkea aika kivasti. Että aika tyhjä pää tommosen pelin jälkeen, että noin paljon tulee dunkkuun, niin että se hirveästi alta selitellä. Se oli siinä. Lyhyesti ja ytimekkäästi. Onko pelaajille kysymyksiä? No niin, hyvä. Ei vissiin. Mikäli ei, niin päästetään suihkuun. Kiitoksia. Kiitos. Ja nähdään yli huomenna. nähdään yli huomenna. Jälleen siirrytään. Radovan, can we have your comments on the game? I think we played a really strong match. In all the aspects, we were pushing the whole match. We didn't have any ups and downs. We were constant through the whole match and pressing with the serve, keeping high reception, and then it was a very good job in our blocking. We touched, I would say 80% of the balls we touched somehow, or in block or in defense. And I hope we will continue playing like this because in case we continue like this, it will be very difficult for any opponent. Lyhyesti käännettynä hyvä peli meiltä, ei ollut hirveitä ylämäkiä eikä hirveitä alamäkiä ja onnistuttiin pressaamaan syötölle ja vastaanotto pysyi kasassa oikein hyvin. Do you think really the difference between these two teams is like this in these two matches? I mean, the result is always a good let's say, good forecast what's going on. By the names, should be more tight matches, but at the moment we are playing, I think, really good, and Savo is not following, but what is good for them is that in Finland the playoffs are really long, so we are only on the halfway. We still need to win 2 matches, and you know that there are always possible turnarounds. Like I said, we will try to keep our level and take care about ourselves, and I hope it will be okay. Kysyin, onko joukkueiden välinen ero tosiaan näin suuri, mitä nämä 2 peliä on osoittanut, ja hän sanoi, että tulos on aina se, joka niin kuin näyttää, miten peleissä menee, ja että me olemme pelanneet nyt erittäin hyvin, mutta mikä on suomalaista, niin playoff-sarjat on pitkiä ja vielä pitää 2 voittoa saada, ja ei ole mitenkään mahdotonta, että tilanne vielä jotenkin kääntyisi. Jukka Tuovinen, omat kommentit pelistä. Joo, ei kannata selityksiin hirveästi mennä. Valepa pelasi erittäin hyvää niin kovaa pelin tänä päivänä, että hävittiin niin kaikilla sektorilla tuolla hyökkäyspäässä hyvästä vastaanotosta, huonosta, että jatkopallon pelaamisesta. Että ei
tietynlaista lamaantumista se, että en kyllä toisaalta niin tykännyt, että hyökkäys ei kulkenut, niin sitten lamaantui vähän muukin pelaaminen siitä, että paljon mietittävää. Tilanne on meidän kannalta 0-2 tässä vaiheessa. Vastaukset ei varmasti löydy videoiden kautta. Pitää ehtiä vähän muita juttuja sitten, että ollaan torstaina valmiina tekemään niin kovemmin tuon joukkueiden töitä.